Olof Palme syntyi vuonna 1927 piskuisessa Strömsholmin kylässä. Jo pienenä hän ajautui diplomaattisen selkkauksen Venäjän kanssa. Hänen isosetänsä oli vuosisadan alussa ollut karussa Venäjän emigrantteja Norjassa. Pikkuinen Olof Palme löysi tapausta koskevat asiakirjat ja julkaisi ne Strömsholmin kansakoulun joulumantelissa. Tapauksen johdosta hänen isosetänsä vietiin ensin Suomeen Imatran kanavan perusparannustöihin ja sen jälkeen Moskova-Kaliningrad junaradan kiskojen koestusasemalle Kirgisiaan. Siinä hänen jälkensä katosivat. Tapauksesta huolimatta pikku Olof sai jatkaa koulunkäyntiään, ei ehkä vähiten siksi, että hänestä oli iästään huolimatta tullut koulun poliittisen vallankäytön epäilyttävä esimerkki. Olofin koulukaveri on muistelmissaan kertonut Palmeen käyttäneen niin henkistä kuin yhteiskunnallista väkivaltaa tavoitteidensa saavuttamiseen. Selventävänä esimerkkinä kirjassa mainitaan koulun puolapuolella tapahtunut sekaannus, josta monia oppilaita rankaistiin Olofin seistessä rekaderilla rehtorin vasemmalla puolella. Olof Palmeen poliittinen ura alkoi jo siis ennen kuin hänestä kokattiin koulun oppilaskunnan varainhaltija. Opiskelun päätyttyä esimerkillisen arvosanoin Olof Palme käytti hyväkseen rehtorin ja koulun päädyssä asustavan vahtimestarin arvovallan Suomia elämän tukipuita ja kirjoittautui Tukholman silloiseen kantakouluun. Nykyään sama koulu tunnetaan nimellä Stockholms Nynäs Kriminella Skonreskola. Siellä Olof Palme ryhdisti poliittista habitustaan ja liittyi Tukholman puoliviralliseen koululainsäädännöstä päättävään elimeen. Elin oli täynnä roistokommunismia ja Olof Joakim Palme oli päättänyt puhdistaa tämän ruosteisen elimen.